alkulämmöllä tänään Jukurin hyökkääjä Janne Kumpulainen. Yö on nukuttu vai onko nukuttu? Kyllä se jossain vaiheessa uni tuli. Että nyt on katseet suunnattu illan peli, että tärkeä peli ja kova vääntö tulossa. No mitä ajatuksia toi herättää sitten toi taistelu Savon herruudesta Kalpaa vastaan? On se semmoinen paikalliskamppailu ja kiekollinen joukkue tulos vastaan, että liikuttaa kiekkoa ja hakee niin sanotulla volttilähöillä, että saadaan olla aika tarkkana, mutta sitten kun isketään vastaan, niin sitten tulee aukeaa hyviä paikkoja. Sen verran palataan vielä tuon eiliseen. Teit historiallisen Mikkeli Jukurien seurahistorian ensimmäisen liigamaalin, niin tuntuuko se myös siltä, että siinä oli vähän erilaista latinkia maalissa? No kyllä se tuntuu, että se oli kuitenkin munkin niin kuin ensimmäinen liigapeli ja ensimmäinen maali liigassa, niin kyllähän siinä oli semmoinen ylimääräinen lataus ja halli oli täynnä, niin ei oikein tiennyt miten päin tuuletta. Kerro vähän sun pelipäivän rutiineista, nyt kun tässä aamuharjoitukset on ohi. Mitä tapahtuu J. Kumpulaisen elämässä ennen kuin kiekko tippuu jäähän? No ei mitään, nyt mennään tuohon lounaalle ja sitten ehkä pienet päikkärit. Päikkärit nyt on poikkeuksellinen, lauantaisia aina alkaa 5:ltä, niin ei siinä ihan kovin pitkiä päikkäreitä. Sitten kohti peliä ja hallille. Onnea matkaan. Kiitos.